Fondo on työpaikkana aivan ihana. Fondossa saa olla oma itsensä aidosti. Meillä on tosi ihana työyhteisö. Vaikka on tuore terapeutti, niin sit ei ole sellaista painetta olla heti täydellinen, vaan että tietää, että saa oppia koko ajan lisää. On aikaa kehittyä. Työntekijöihin luotetaan ja me saadaan niin itse suunnitella ja toteuttaa sitä työtä sillä tavalla, kun me katsotaan, että se asiakkaalle parhaiten sopii. För mig är det en jättefri arbetsplats som man har mycket egen frihet och eget ansvar, men också ett ställe där man kan vara sig själv och inte behöva hålla någon slags fasad. Hyvä yhteishenki ja on helppo kysyä apua muilta. Vaikka on hyvin itsenäistä työtä, niin saa siihen tukea kollegoilta. Tuntuu, että huolehditaan siitä, että työntekijät voi hyvin tai niitä kuunnellaan. Saa käyttää sitä kekseliäisyyttä, saa hyvää palautetta ja sitten on paljon ihania kollegoja. Panostetaan oikeasti asiakkaisiin. Me ei katsota vaan sitä tulosta ja niitä käyntimääriä, vaan meillä oikeasti keskitytään siihen asiakkaaseen. Jag skulle säga den här närheten man har med förmännen, att det är låg tröskel att fråga om hjälp och man behöver inte känna att sådan press på att hur ska man fråga och gör jag nu ett bra jobb. Därför har jag rekommenderat. Fondolle kannattaa ehdottomasti hakea töihin, jos haluaa toteuttaa itseään. Työntekijänä kannustetaan siihen, että voi tehdä vapaasti omia ratkaisuja ja luotetaan siihen, että on arvostelukykyä.